No niin, tässä on muutama syy, miksi kannattaisi ostaa tämmönen vähän retrompi karting-auto. Ensinnäkin yleensä näistä tulee tämmöiset tosi hienot kuvioidut valvaistuimet, korokkeet, tämmöset niihin, jos oot hieman paksumpi ihminen tai jopa mulla, niin tekee tiukkaa istua noissa. Että varmaan löytyy isompaa kokoon, onhan nuo premium tavalla. Se toinen, tämän putken saa irti vaan noin. Niin jos rupeaa ärsyttää, kun sulla on putki, niin sä voit ottaa se vaan irti. Jos on tässä näin kiinni, rupeaa ärsyttää, otat sen pois. Toimii ihan hyvin. Ja sitten ensinnäkin onhan nämä tosi näyttäviä vehkeitä, että vaikka nämä harvoin on ikinä ajoissa, niin onhan nämä, tämäkin on tosi hieno ja pakko sanoa, että on se kumma, ettei näillä tule kehuja. Nämä on ihan aliarvostettuja vehkeitä nämä tämmöiset vähän ehkä rämäisemmän näköiset, mutta ei sulla esimerkiksi käydä nyt katsomaan tätä ihan ajokuntoista iskän karting-autoa, niin esimerkiksi tuossa, niin ei siinä ole tällaista. Et nehän on aina vähän tommosia kuppipenkkejä tai tommosia, ei niissä ole tämmösiä. Tai voihan sitä yrittää, mutta kuten näkyy, niin